Morjesta pöytään, se olisi taas Apassille sarjatuulla. Vuonna 2015 tuli Netflixiltä semmoinen sarja kuin Bloodline. Ja sitä, niitä kausia tuli sitten 3 kappaletta. Danny Rayburn on semmoinen loseri jätkä sitten, joka tulee tuonne takaisin kotikylilleen pyörimään. Ja alkaa sitten tälle Rayburn perheelle aiheuttaa aikamoista pääsärkyä. John Rayburn, jota esittää loistava Kyle Chandler, joka sattuu olemaan nykyään näitä Martin Scorsesen hovinäyttelijöitä, niin hän on sitten niinku poliisi, joka yrittää päästä tästä veljestäänsä eroon. Että poistu tästä kaupungista, tee jotain ihan muuta. Mutta Sissy Spacekin esittämä Sally Rayburn on sitten taas sitä mieltä, että veli kuuluu sinne kotikonnuille. Ja totta kai sitten ne kuviot menee niin pahasti sekaisin, että se murha sitten tapahtuu. En sano kumman puolelta, joten mä jätän tämän asian niin kuin tähän. Tosiaan tästä on tullut 3 kautta ulos ja tää on oikeasti todella erikoinen sarja. Siis siinä mielessä, että tääkin voisi olla yhtä helposti Breaking Badin maailma. Tää on niin uskottavasti kirjoitettu. Tässä oli oikeasti vitusti kiroilua, vitusti väkivaltaa, ja se väkivalta oli myöskin semmoista tosi realistista, että tuli niinku, sä tunsit sen vihan niiden veljesten välillä, että niinku, että tää niinku, se välitty sulle suoraan kotisohvalle asti, ja mulla on tosi vaikea tätä sarjaa selittää. Tää on vähän semmonen jopa Ozark-mainen, mutta tämähän on tullut muutaman vuoden aikaisemmin ennen Ozarkia. Ja tää on kuvattu todella hienossa maisemissa. Tää niinku merirantakaupunkiin sijoittuu tää sarja. Ja nämä hahmot on oikeasti tosi uskottavia, etenkin se perhe ja se sisäiset kitkat on todella hienosti kirjoitettu, ja Sissy Spacek oli todella hieno pongata tästä sarjasta. Eli jos ette tiedä, kuinka Sissy Spacek on, niin hän on se alkuperäinen Carrie-näyttelijä ja todella loistava, mun mielestä yksi kaikkien aikojen parhaita naisnäyttelijöitä ja kaikkien aikojen aliarvostettumista naisnäyttelijöistä. Tämän sarjan taustalla hän on Kesslerin veljekset tai sisarukset, niin mitä ne on tehneet, niin muun muassa Sopranosia käsikirjoittaneet ja joitain jaksoja tuottaneet. Eli kyseessä on kuitenkin semmoinen kaksikko, joka oikeasti tietää, miten rikossarjoja pitäisi tehdä. Ja tämä menee kuin junaraiteillaan, siis silleen näin, että tässä ei ole mitään niin kuin taukoja. Tämä 3 kautta menee niin sanotusti suoraan raiteilla silleen, että jatkuu siitä, mihin toinen päättyy. Eli vähän samalla tavalla kuin Breaking Badissa. Kuten mainitsin, niin tässähän näyttelee siis tämä Kyle Chandler, joka on näitä Martin Scorsesen näitä hovinäyttelijöitä, mutta Suomessa se ehkä tunnetaan tällä, mikä tämä aikamatkustusleffa oli, tai aikamatkustussarja oli se, että sille tuli aina se lehti. Seuraavan päivän lehti tulee niin kuin päivää aikaisemmin sun kotiovelle ja sitten se alkaa tutkia sitä. Hän on siitä varmaan niin kuin eniten tunnettu. Mä muistan sen sarjan nimen ihan oikeasti. Olisi pitänyt tehdä vähän enemmän taustatyötä, joten tyhmä minä. Voi vittu, kun mulla on oikeasti tosi vaikea haukkua sarjaa, mikä on niin saatana hyvin kirjoitettu, saatana hyvin näytelty, saatana hyvin kuvattu. Ja kaikin puolen pidetty sen mukavan lyhkäsenä, eli nämä on 11 jakson kausia, niin ne on helppo sitten pitää tiiviinä ja se näyttää oikeasti tosi hyvältä. Nämä maisemat oli aivan mielettömiä ja miten synkkä tarina on saatu noin hienoon maisemiin sijoitettua, niin se oli kyllä kans semmonen. Joten mä annan nyt ne tähdet niin saman verran kuin Ozarkille ja Breaking Badille, eli 4,5 tähteä. Kiitos. Se mitä sä teet seuraavaksi on, että YouTubesta käyt ottamaan Videospacen haltuun ja myöskin Facebookissa. Me nähdään taas ensi viikolla, joten morjes!